tässä on muuten tämä meidän paras mopokauppa, tämä PH Moto Imatra. Ja sitten tuo huoltovirma, jos tarvii semmosia palveluja, niin tuo Moto Imatra. Moto Imatra on Jäppisen Jari, ja mä en tiedä onko siinä muita, mutta ainakin Jäppisen Jari siinä on. Ja tää PH on Pasi. Mikähän se oli se sukunimi? Ei se ole Huotilainen, Huohvan, ei se ole Huohvanainen, joku semmonen Huotiainen. Mikähän se oli? Mut Pasi kuitenkin. Mulla olisi vähän tuonne asiakin, mut se vasta 10:00. Maanantai, perjantai. 10:00–17:00. No. Kello kun on vasta 9:16, niin se on lähettävä vielä jonnekin suuntaan. Tuossa on vähän, mulla on noita pilkkivehkeitä. Tuommoisen kävin tasapainon hain joku päivä. Kävin sitä uittamassakin, mutta se ei vielä oikein ollut kalaa syönnillä. Ei sen puoleen, ei sillä kannata pitkiä aikoja viettää, kun ei ole nuo tosi kalamiehetkäs saanut kallaa nyt. Niin. Tuossa on sitten toinen tuommoinen. Näissä ei ole mitään muuta hankaluutta kuin se, että nämä maksaa tyyliin 10 €. 999 on tuossakin tuo. Motonetistä näitä saisi, kun olisi Lappeenrannassa milloin käyntiä, niin huomattavasti halvemmalla noita pilikkiä. Tänne pitää tänne mopofirmaan tulla vähän myöhemmin.